No nyt minusta tämän talouspoliittisen keskustelun tai tämän markkinatalouskeskustelun ytimessä on yksi termi, johon olet Tuomas viitannut jo tämän paneelin aikana, ja se on nimeltään nollasummapeli. Tarkoittaa sitä, että kun mulla on vähän enemmän, sulla on vähän vähemmän, kaikilla muilla on vastaavasti vähän vähemmän. Ja nyt sä oot sitä mieltä, että tämä ei ole totta. Ja kuitenkin esimerkiksi, kyllähän se täytyy olla totta, koska esimerkiksi presidentti Tarja Halonen on sanonut Maarit Tastulan haastattelussa, suora sitaatti, ei raha ole mitenkään rajaton resurssi, vaan kyllä se on sitten jostain muualta pois. Oliko Halonen väärässä? Halonen oli erittäin paljon väärässä, koska siis se on ihan selkeää, että nämä samat kaudet, joihin on liittynyt esimerkiksi älytön eriarvoisuuden kasvu, toisten rikastuminen enemmän kuin toisten, niin ne on tarkoittanut myös sitä, että maa on vaurastunut ihan älyttömästi. Eli se, niin kuin, se näkee esimerkiksi sillä tavalla, että jos me nyt mentäisiin tästä 20 vuotta taaksepäin tämä sama tori, niin tässä olisi huomattavasti vähemmän kaikkea. Autot olisi vanhempia, tietokoneet olisi huonompia. Niin kuin se firma, joka tekee jotain, niin se todellakin myös tekee jotain. Eli siis, että ne asiat myös syntyy. Eli ei me koko ajan vaan jaeta samoja asioita ees taas. Siis 1800-luvulla, kun tämä tämmöinen markkinatalous löi läpi Britanniassa, niin väestö kolminkertaistui ja ihmisten niin kuin reaalitulot niin kuin kasvoi 100%. Niin eihän se ole mahdollista, jos niin kuin olisi kaikki ottanut sen toisiltansa pois. Ei, vaan tapahtui niin isoa kasvua, että oikeasti jaettavaa oli enemmän. Eikö tämä ole tuossa silmänkääntötemppu, Leena, että väitetään, että niin kun sitä vaan tulee tyhjästä sitä hyvää, kun me kaikki oikein häärätään? Mutta se tärkeä juttuhan siinä on se, että siinä on tuottavuus alla parantunut. Et se on jännää, että suomalainen voi kadehtia toisen palkkaa kyllä, mutta että se on ihan jees, että asuntojen hinnat ampuu läpi katon. Ja että se on niin kuin aina ansaittu ja se on mukavasti reaalista. Itse asiassa se asuntojen hintojen nousu perustuu suomalaisen tuottavuuden kehitykselle periaatteessa, koska suomalainen ostovoima on siinäkin takana ja työpaikat. Asuntojen hinnat on funktio työllisyydestä. Joten sen tähden se palkan palkitsevuus ja sen tuottavuutta seuraavuus on huomattavasti enemmän realista ja oikein. Ja se ei ole rahan pumppaamissysteemiä kuplien aiheuttavaa, koska se lähtee siitä, että se PKT todella kasvaa. Se reaalisesti tavaraa ja parempaa sellaista tulee markkinoille enemmän. Mikael, oliko Tarja Halonen väärässä? Tässä asiassa oli väärässä, mutta saattaa olla, että lause on irrotettu asiayhteydestä, että en ollut paikalla. Enkä katsonut tätä ohjelmaa. Mutta tässä kapitalismijutussa hiukan, jos katsoo tätä laajempaa kuvaa, niin kysymyshän on siitä, että on ihmisiä, niillä on haluja ja kykyjä ja tekemistä ja miten se organisoidaan. Ja se kapitalismi, se on niin kuin yksi tapa ja siinä on niin kuin paljon hyvää, mutta jos katsoo vaikka näitä suunnitelmatalousmaita, siellähän joku puoluebyrokraatti päätti muiden puolesta ja sitten oli järjestelmällä se jalkautettiin ja muut totteli, jos totteli. Ja kaikki marssista samaa tahtia. Hirveän usein, varsinkin kapitalismin puolustajilta Suomessa unohtuu, että merkittävä osa suomalaisista isoista yrityksistä on järjestetty tämän saman suunnitelmatalouslogiikan mukaan, että siellä on joku, joka päättää, sitten on jalkautusstrategia, raportointijärjestelmät ja sitten kaikki marssii samaan suuntaan. Ja ongelma on se, että kun tämä johto on siellä omissa kulmahuoneissaan sihteerien takana, niin siellä on aika paljon, ei kaikki, mutta siellä on aika paljon sellaisia keisareita ilman vaatteita. Ja tämä niin kuin tonttulauma heiluttaa sitä kapitalismin lippua ja tekee siellä, mitä niin kuin tekee. Ja mä sanoisin, että tämän kapitalismi-sosialismikeskustelu, joka kuoli silloin, kun sosialismi kuoli, niin sen jälkeen voisi ruveta niin kuin miettiä, että onko jotain fiksumpia tapoja. Jos kysyy vaikka yleisöltä, kuinka moni teistä on työelämässä kohdannut tilanteen, jossa joku asiasta teitä vähemmän ymmärtävä on tullut kertomaan teille, mitä joku asia pitää hoitaa? Ujoa ihmisiä, mutta sanoisin, että noin 2/3 viittaa ja loputkin on samaa mieltä. Tämähän on ihan niin kuin outo juttu, tai toisinpäin, on huikeasti lahjakkuutta ja potentiaalia, mutta ihmiset ei pääse toteuttamaan sitä, kun meillä on tämmöinen organisoitu oligopolistinen järjestelmä. Niin nämä on ne niin kuin ongelmat, ja itse asiassa tämä Tuomas Embusken sanoilla tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi vihdoinkin tuoda se markkinatalous sinne yritystasolle ja luoda niitä mikromarkkinoita, että tällä hetkellä ei ole. Et nyt riittää tämä niin kuin sosialismin edistäminen kapitalismin lipun alla. Siis tulkitsenko sinua oikein, että Suomessa todellinen sosialismi asuu suuryrityksissä? Joo, ja nimenomaan sellaisissa monopoli-oligopolityyppisissä hierarkkisissa yrityksissä, jossa
jossa niin kuin sillä tekijäportaalla ja johtoportaalla ei ole hirveästi vuorovaikutusta. Sano joku esimerkki. Sori. Nyt petti rohkeus. Ei siis, mun mielestä on niin kuin väärin lähteä syyttämään joitain yrityksiä, joten mä voisin sanoa jonkun yrityksen, joka on muuttunut. Helsingin puhelin, nykyinen Elisa, on esimerkki siitä, miten voidaan niin kuin muuttua. Tällä hetkellä Elisa on yksi Suomen luovimmista yrityksistä, jossa se johtaminen, kaikki tämä vuorovaikutusverkosto on ihan huippua. Aikoinaan se oli jotain ihan muuta ja se oli yksityinen yritys. Kapitalismi voittaa alaa elinkeinoelämässä. Mahtavaa.